taas. Me ollaan tien päällä, ollaan menossa kohti Espoota. Tarkempaa osoitetta en edes muista, mutta syy miksi me ollaan menossa Espooseen on se, että mennään tekemään perjantaina tulevaan Big Bangiin pieni setti. Eli Bull on kutsuttu Hallis Harkimon haastateltavaksi. Sitä en tiedä, millaista kysymystä on tulossa, mutta millisen jakson kun on katsonut, niin se voi olla hyvinkin tiukkaa settiä. Mutta tosiaan ollaan sinne köröttelemässä ja saatiin mahtava juttu, kun me saadaan tehdä vähän tämmöistä making offia koko päivän ajalta. Elikkä otetaan sieltä paikan päältä vähän videomateriaalia, vähän kuvaa ja niin poispäin. Ja tästä tulee aivan varmasti aika mielenkiintoinen ja hauska reissu. Niin, aamupalan aika. En tiedä missä me ollaan, olisiko tää jotain Nurmijärveä tai... Nurmijärvi. Nyt pysähdyttiin syömään tämmönen kenttälounas kiposta ja meni vähän aamupuuron aika. Ja tästä nopeasti nää koneeseen ja matka jatkuu. Meillä on vielä semmonen vajaa 50 kilsaa paikkaan, missä kuvaukset tehdään. Jumala auttaa. Täällä ajellaan. 2 km ja poistu liittymästä 3 ja seuraa opasteita suuntaan Kehä 1 ja Kannanmäki. No niin, ohjeekin tuli. Nyt on saavutaan Helsinkiin ja vetään ihan perseestä. Mä mennään 50 eteenpäin. Ei ole maalainen tottunut tämmöisiin ruuhkiin. Suurin ruuhka on se Oksan kassalla, missä mä joudun olemaan. Niin kyllä tää on hirveetä. Tää on hirveetä. Turku. Mennäänkö pelaan tennistä? Mennään. Siellä olisi kenttä. Ei ole verkkoa, se olisi, ei se haittaa kyllä meitä. Päivää. Morjesta. Moro. Moi. Erkko. Moi. Kiva kun lähit leikkiin. Hauska tulla. Löydettiin perille. Hieno homma, että tässä on reikä. Niin. Nyt ollaan saavuttu pelipaikalle ja odotellaan maskiin pääsyä. Ja pistetään vähän uutta paitaa päälle. Ja taas tässä kohtaa on hyvä kiittää nopeasta palvelusta Hautasen Mikkoa ja Pohjaheimo yritystä. Tieto tästä mulle tuli viime viikon perjantaina, jolloin ilmoitin Mikolle, että tarvittaisiin uusi paita ja ei muuta kuin perjantaina käytiin sitten ottaa vähän mittoja ja
Siitä se oli eilen oli noudettavissa, eli hyvät ihmiset, jos haluatte tyylikkäitä kauluspaitoja puhuja, niin Pohjanheimolta löytyy. Tavallaan se, että Jalliksessa on se hauska puoli, että mä voin olla niinku täysin niinku ignoraa, olla täysin välittämättä siitä, mitä sä sanot mulle, ja vaan jatkaa eteenpäin. Ja silti sä voit niinku heittää teille ihan mitä vaan. Ja se on ihan hyvä, jos sieltä tulee joku piikki. Sulla on siinä kuva, minkä sä lähet, niin mistä sä lähet rakentaa. No. Onko hän itse ikinä kommentoinut mitään näistä? Siis Jallis niin. Itse. Mä en itse asiassa tiedä, tiiäksä? Luulisin, että se on tyytyväinen, kun kuitenkin yleensä ihmiset, jotka on niinku tavallaan sen imitaation uhreja, niin yleensä tykkää. Ole hyvä. Niin. No niin, hyvä. Elias, ottaa teet haltuun ja me mennään tutkimaan näitä juttuja. Moro. Moi, sä olit tuolla putoksilla. Voidaanko me Jari ottaa kaverikuva? Voidaan. Voitko sä jäänyt ottaa? Mä voin ottaa. Missä sä olis hyvä valo? Ei missään. Ota rotsin pois, niin mä voin näyttää palaa. Hyvä, no niin. Aika loistava. Kiitti. Yes. Okei, okay, itse asiassa me otetaan kaikki saman tien. Morjes Jallis. Morjes. Mä oon Elias. Ok, Jallis niin kuin näkyy oli paikalla. Jallis haastattelee. No se on, en mä tiedä. Sitten me leikkaillaan tää sinne ohjelmaan johonkin kohtaan. Se on musta kyllä ihan huippu, että olette näin saanut tollasen bisneksen. On se on tosi hieno. Päästään. No sama. Syöpä tuossa on toi varaulos käynti tässä yllä, kun se sieltä. Kumpi juoksee ulos varaulaskäynnistä, saa nähdä, että aika tiukkaa tekstiä, että Jari kuitenkin, niin en tiedä, että kohta tulee tumma silmä, niin se on bullseye. Niin, niinhän se on. Ja se vaan vähän suuttuu tästä vielä. Joo, ja varmaan se. Tää on aika nopeeta rockia. 15 minuuttia. Kaksi ottoa ja kotiin. Terve. No niin, no nyt on sitten Halliksen haastattelu purkissa. Se oli nopeata toimintaa. Nopea maski päälle ja sitten kaksi kertaa vedettiin nauhalle ja se oli siinä. Sitten vähän kuvaa ja that's it. Tosi helppo tehdä tämmöstä, kun on ihan huippuammattilaiset, kenen kanssa sitä tehdään. Eli se vastaanotto, kun me tullaan tänne, niin se on tosi mukava. Jarkko ihmisenä vaikutti todella huikean hyvältä ja hienolta ihmiseltä. Ja se oli ihan hauskaa. Se ei ollut... Joskus aina, kun tehdään tällaista, niin se on vähän semmoista, että nyt sai sanoa sen, mitä halusi sanoa, ja kaikki tehtiin niin kuin yrittäen luonnollisesti ja kivuttomasti, niin tää oli
hyvä setti perjantaina. Nyt täytyy myöntää, että en tiedä kellonaikaa, milloin Big Bang tulee ulos. Mutta tota niin, iltasella kannattaa katsella siellä. Pullia haastatellaan. Mutta tosiaan tää on ollut nopeata toimintaa, kello on 9:55 tiistai aamu. Ja me pojat lähdetään takaisin Manseen. Moro!